Taivaallista huomenta. Oi, nyt kuuluu jostain mylvintä. Kämmiläiset ovat tulossa baarista kotiin. Kello on 4. Pitäisikö mun yrittää laittaa hanska toiseen käteen, sillä nyt on vähän semmonen meininki, että lämpötila on laskenut 7 astetta. Sitten viimeisen aamukävelyn. Ja nyt sitten tiedän kyllä sen olevan tilapäistä, mutta tää on hyvää harjoittelua tulevaisuutta varten. Kylmä tulee olemaan. Katsotaan, jos mä saisin vielä toisen hanskan tosta. Noin. Kelmeässä katulampujen loisteessa on hyvä edetä. En muista. Niin, nyt on epäonnenpäivä. Onko nyt 13 laihdutuskävely? 13/60. Onpa tosiaan. Katsotaan, sattuuko tällä reissulla jotain epäonnista. Ainakin rusakko taivaltaa tuolla tien poikki. Hypersonic Speeds. Pitää löytää joku parempi takki ehkä tähän talviseen vaellukseen. Tämä ei nimittäin käy päinsä, tämä verkkatakin ja hupparin yhdistelmä. Toisaalta ehkäpä vaeltava ryysyläinen istuu tyyliin ihan riittävän hyvin. Kohta taas pimeyteen. Oikeastaan nyt kun mä oon nähnyt täällä sen junan, tavarajunan, erään aamuna, niin tää tuntuu vielä tyhmemmältä idealta toikkaroida pimeydessä noilla kiskoilla. Ehkä mä en enää mene täältä, niin sitten saatte katsella kelmeitä kasvojani aina jokaisen aamuisen lähetyksen läpi. Se on jännä, miten aivot yrittää aina lähettää kaikkia lannistumissignaaleja. Mä en tiedä, onko se nuorilla, vanhoilla vai universaalisti sama kaikille, kun esimerkiksi koitat jotain talvitakkia ja se ei mahdukaan. Niin millä tavalla sen tulisi niin kuin vaikuttaa siihen, että nyt mä en onnistu laihdutuksessa, kun mä oon joskus ollut paljon laihempi. Jotenkin sit tulee semmonen lannistunut olo, kun tajuaa, kuinka paljon on vielä matkaa. Mutta mitä järkeä siinä lannistumisessa on, että tai siis siinä aivosignaalissa. No on täällä kyllä ihan hyvät valot, ehkä täällä ei jää junan alle. Niin mikä on se logiikka? Mä en just tykkää näistä lannistumissignaaleista, kun on niin epäloogisia, että tässähän sitä just väännetään terveyttä paremmaksi, niin mitä järkeä silloin on lannistua, jos kerran tähtäimessä on uusi hoikempi elämä. Lannistumissignaalit on kyllä ihan tyhmä juttu. Nyt mua pelottaa. Siitä selvittiin, mutta tokkopa tulen enää näille
näille main riehumaan, jos kerran tarvii olla näin pelottava paikka tämä. Mutta kyllä nyt kuitenkin mies on vähän kaventunut, joten voimme odotella toiveikkaina, että en mä siis sano, että tehtävä loppuu 60 päivän kohdalla, mutta voimme odottaa tietynlaista kaventumista H-hetkeen mennessä. Ja sitten on taas kiva mennä lenkillekin, kun ei paina ukko niin paljon. Pahoittelen sylkemistäni, suuvaahtoa hammaspesun jälkeen kuin vesikauhuisella. No niin, nyt päästään tähän tututulle klumpsis-klömpsis vaiheelle. Tässäkin tuntuu liukkautta. Melkein pakkasaamun tuntua täällä. Ja mulla ei ole edes pakkasvaatteita. Ehkä menen sitten joku viikonloppu vierailemaan Palopurolla. Siellä pitäisi olla nykyiseen ruumiin rakenteeseen paremmin soveltuvia talvitakkoja. Olisikin kyllä kiva vetää se vanha uskollinen talvitakki. Nythän mä olisin ihan normaalisti, jos mä juoksulenkillä olisin, niin vetänyt verkkatakissa, koska kyllä se juoksu olisi saanut mut aika nopeasti lämpimäksi. Kaipaan kyllä. Tuolla on kauhean kirkas valo. Tuleeko sieltä pyöräilijä? Niin. Kaipaan kyllä lenkkeilyä yli kaiken. En ole vaan valmis ottamaan sitä askelta, jos 100-kiloisenakin teki tiukkaa vetää lenkkiä, niin nyt me ei siihen vielä ruveta. Mutta voin sanoa, että se saattaa olla aika liikuttava hetki sitten, jos mä vielä tässä elämässä kevyet hölkät tempaisen juoksulenkkikauden avauksen merkiksi. Mä en enää muista, miten näitä kännyköitä ikään kuin striimi pidellään. Kun on unohtanut nämä kylmät kaudet, niin hanska käsi striimaaja, niin ei muista, miten homma toimii. Toivottavasti en peittele taktisia paikkoja, missä mikrofoni sulokkaan ääneni tallentaa. Vitsi, välillä tekee mieli ottaa se vähän pidempi lenkki, mutta sovitaan itsellemme, että otetaan tämä alku tosi leppoisasti, koska tuloksia tulee kuitenkin ja kuntoilun suhteen voi laittaa sitten myöhemmin isomman vaihteen silmään. Kyllä mulla niinku energiaa olisi säntäillä tässä aamun tuoksinnassa ja kun te olette siinä, niin vaikka minne, mutta laajennetun lenkkeilyn aikakausi ei ole vielä alkanut. On tää kyllä, tää on ihanaa, mutta se niinku aivojen ryöpsähdys heti herätessä, että miksi edes yrität, miksi pitäisi edes nousta sängystä ja vittutaan perseestä ja kaikki, niin se on jotenkin outoa. Miksi aivot semmoisen haluaa sanoa herätessä silleen, että oho, tervetuloa tähän paskamaailmaan, se sanoo. Tosi outoa. Koska nyt kun me ollaan täällä, niin nythän tää tuntuu ihan hyvältä.
Välillä mä ihmettelen mun aivojani. Alitajuntani. Epäonnistujan seireenin kutsua, että miksi sellainen pitää olla? Miksi meidän aivoissa on semmoinen funktio? We've come this far. Kuulosti jotenkin paremmalta englanniksi, että olemme päässeet tänne asti, niin miksi nyt ruveta ulisemaan? Mutta kyllähän tämän lämpötilan pitäisi tästä vielä vähän parantua jossain vaiheessa, niin ehkä otan ja repäisen ja käyn siellä palopurolla tekemässä parit laihdutuskävelyt tässä joku aamu. Sieltä saisi sitten sen paljon kaivatun toppatakin. On auttamatta aika kaipaa toppatakit naftaliinista. Täälläkin on pimeää. Pimeys sen kun jatkuu. Otetaan tosta vaikka harppaus tonne toiselle puolen katua. Nyt jos tulisi joku pimeä ajokki, niin se kyllä minut kolkkaisi. Nyt mä vähän pidennän tätä lenkkiä. Muutaman pykälän pidennys. Ja kohti pimeyttä. Ainoastaan tuolla näkyy jotain valoisampaa. Siellä on valot. Täällä ei niinkään. Pitäis mennä jollain low light -kameralla, koska tää on todella tunnelmallinen tienpätkä näin valaistuksetta. Ei kyllä näe mitään, varsinkin kun toi valo tuossa posottaa silmään. Posottaa vastapalloon ikävästi. Mut sit vaan mennään kotiin, juodaan kunnon kulauksia vettä. Ja ruvetaan popsimaan parsaa sitten vähän myöhemmin. Mut mielenkiinnolla kyllä odotan, että milloin ketoosin ja kofeiinin aiheuttavat päänsäryt loppuvat. Jos nyt on päivä numero 13, niin ehkä ne oireet rupee pikkuhiljaa helpottamaan, koska viimeksi kun noudatin tarkkaa ketogeenistä ruokavaliota, niin jossain 11 päivän kohdalla muistaakseni kärsin viimeiset päänsäryt. Sitten aletaan olemaan adaptoituneita tähän nykytilaan. Saa nähdä muuten. Tai no ei viitti lupailla mitään. Mä en tiedä tuleeko kävelyvideo sitten Prismasta, mutta sitä ei ikinä tiedä miten innostuu. Sateenvarjon pitely oli kaikkein mukavinta. Mutta juuri nyt siihen ei taida olla mahdollisuutta. Joten otetaan aamu kerrallaan ja mä yritän vielä kehitellä mun teoriaani entistä pidemmälle, että jos siellä on joku, kuka myös kärsii motivaatio-ongelmista, niin ne on vähän niin kuin valheita, mitä signaaleja se aivot lähettää, että nyt ei jaksa nousta sängystä. Nyt mä en enää halua syödä parsaa tai en mä tuu ikinä laihtumaan. Niin ne kuulostaa kyllä vähän valheellisilta. Ihan kuin tuolla aivojen perukoilla olisi joku, joka haluaa kujeilla kanssani.
leikkisä kujeilija tietenkin, mutta pidemmän päälle aika rasittava kaveri, ikuinen pessimisti. No mutta, nyt kännykkä soppeen, kännykät suppuun ja toivotan teille taas koleaa aamua ja nähdään taas viimeistään huomenna.